Tervetuloa vanhat kupit liikkeeseemme ostoksille. Näiden puolen litraa suuruisten kuppien suunnittelija tai tämä mallin suunnittelija on Kai Frank, niin kuin monen muunkin Arabian astian suunnittelija. Ja sitten nämä koristeet on vähän sit eri suunnittelijoiden ja vähän eri aikakausilta. Tässä on Gunvor Olin Grönqvistiä ja sitten tämä sininen fiestakuppi on Ulla Prokopeen suunnittelema. Samat värit ja hyvin paljon samanlainen kuvio, mitä suositus Valencia-sarjassa myöskin käytettiin. Tässä on sitten Esteri Tomulan suunnittelema koriste Iso kukka. On myös tehty 70-luvun alkupuolella. Ja nämä kupit ovat hienokuntoisia, ei ole kukaan pessy astianpesukoneessa, kun on värit pysynyt. Tai erittäin suosittu kuppi. Ja tässä meillä on sitten Gardenia kuppi sinisenä sekä on myös ruskeana. Mutta tämä sininen on hieman ehkä suositumpi. Ja koriste tässäkin on Esteri Tomulan suunnittelema. Ja tätäkin kuppia on tehty 70-luvun alkupuolella. Tässä meillä on kirsikkakuppi 70-luvun alkupuolelta. Täältä leimasta näkee tehty 71-76 toi leima. Hyvin suosittu. Kuppi, kesäinen kuppi. Koristetta en muista, kuka tämän on suunnitellut, mutta Inkeri Leivo Seppälä. Inkeri Leivo on suunnitellut kupi ja koristeen.
kun tiedetään mitä muilla on ja mitä meillä on ollut ja mitä noista kuvastoista löytyy, niin ehkä noin 5000 erilaista kahvikuppia arabia on tehnyt. Se on ehkä, kukaan ei tiedä sitä mikä se on, niin. Koska arabiakaan ei säilyttänyt mitään vanhoja kuvastoja, hinnastoja, varsinkin sieltä alkuajalta ei ole juurikaan mitään. Vasta tuolla 70-luvulla, 80-luvulla sitten on ollut vähän ruvennut enemmän olemaan tämmöisiä myyntikuvastoja, mitä on liikkeisiin sitä annettu, mutta ei niissäkään ole kaikkea. Okay, sitten kun ne on tehnyt paljon tilaustöitä eri yrityksille, totta. Ja kyllä se hirveän laaja on se tuotanto ollut. Niin, mutta se on niinku varmaan tämmöisiä keräilijöille hauska. Niin istän ei aina tiedä, että mitä kaikkea niin kuin löytyy ja mitä on olemassakaan. Niin. Että meillekin tulee vielä semmosia, niin kuin, ei nyt viikoittain, mutta sanotaan, että aina, joka kuukausi tulee varmaan jotain semmoista, mitä ei ole ikinä ennen nähtykään. Just. Et, vaikka 20 vuodessa on aika paljon ehditty jo näkemään. Hyvä pario tämä, eikä nämä kun puhtua niin uutta ja nämä kupit on kumminkin vanhempaa. Nämäkin on 70-luvun. Joo, just. Onko tämäkin maahan? No se on 50-luvulta. Kuinka paljon sarjaa te muistatte? Jotain muistetaan, jotain ei. Aika monta, juu. Ei ole ikinä tullut laskettu, että kuinka monta. Ja kun ei kaikilla, ei vaan ole, varmaan puolella on ehkä nimi. Juoda itse kahvit, niin he yleensä aina saa silloin. Niin. He on tottunut siihen. Nyt he itki tuolla äsken, kun he varmaan kuuli, että me juotiin kahvin. Se sama, että se meidän koirakin, jos me syödään jotakin, sitten niin se ajattelee, että hankkiin saa joo, jotakin. Kyllä.
Ai niin, niin. No, mistä aloitetaan? Arabia on siis perustettu Suomeen 1873 ruotsalaisen Rörstrandin niin kuin perustamana. Ja heidän ajatus oli, että he pääsevät täältä Venäjän markkinoille vähemmillä tullimaksuilla kuin se, että he olisivat Ruotsissa sitä tavaraa tuoneet tänne. Ja aluksi kaikki mallit, kaikki työkalut ja kaikki ne prosessin vaiheet, niin kaikki ne tuotiin sieltä Rörstrandista ja ne oli periaatteessa ne mallit oli kaikki niin kuin sieltä vähän sillä sitten jo, että se aika oli siellä ohitte ja sitten tuotiin tänne Suomen tuotantoon. Ja pikkuhiljaa sitten Arabia siirtyi sitten suomalaiseen omistukseen ja vuonna 1932 oli sitten pelkästään suomalaisten omistuksessa ja siinä vaiheessa sitten kun tehdasta ja laitosta kehitettiin kovasti ja silloin oli niin kuin kaikista runsainta se tuotanto. Ja tässä nyt on kuva 30-luvulta, kun siellä naiset laittaa siirtokuvia näihin astioihin. Ja täällä olisi sitten, jos otat tuosta kuvan, niin tässä olisi sitten, kato nämä astiat, mitä tässä on, niin tuossa näkisi ne nyt ihan oikeasti. Kun meille tulee astioita myymään ne ihmiset, niin ne arvostaa sitä just, että ne astiat pääsee ensinnäkin tässä niin kuin hyvään kotiin. Ja mä olen sanonut, että kun meidän asiakkaat ostaa meiltä, ne haluaa niitä ja ne pääsee niin kuin sillä tavalla hyvään kotiin. Se on monelle semmoinen tärkeä asia, että kun ne on ollut ne äitin kupit tai mummon kupit ja nyt he tuo ne tänne ja niistä on vaikea päästä irti niistä kupeista, mutta sitten kun ne tajuaa sen, että ne pääsee niin kuin hyvään kotiin, se on paljon helpompaa. Best moment of the day. 一日の一番いいひととき。フィーカにぴったりだね。これじゃないと美味しくないねん。今日は頑張ったからこれでいいねん。
rahasto. にすんの？うん、今日はめっちゃ疲れてるから。疲れたからこれにすんの？うん、パワードリンクでいく。うん、いたわしょ。じゃあ僕はこのストローベリー味。なんかその美味しいって言ってる感じ。はい。ありがとう。美味しそう。ちょうどいい感じにクリームが半溶けな気がする。うん。食べてみ。お疲れ様でした。お疲れ様でした。うん、おいしい。じゃあケーキは？はい、いただきます。うん、おいしい。このさ、クリームのとこまだなんかちょっとアイスクリームみたいやな。ちょっと凝ってるから。これぐらいが一番美味しいと思う。さあ、ティノの開けようか。今日めっちゃ長いお留守番久しぶりにしたからな。うん。ノティナにもええものあるよ。ノティナ、ええものあるよ。ええものあるよ。ええものあるよ。はい。ティナのええものやで。めっちゃ匂いすんの。